Tervehdys! Nyt kun säät onneksi pikkuhiljaa lämpenevät, niin täällä Helsingissäkin alkaa vähitellen jo tarkenemaan. Eduskuntakin on päässyt ansaitulle kesäloma, siis istuntotauolle. Ja nyt kun ihan kaikkien ei tarvitse rynnistää Poriin, niin ehkä sitä lomaa voi vähän edustajakin siinä sivussa pikkusen viettää. Ja mihinkä sitä eduskuntaa toisaalta tarvitaan, kun sosiaali- ja terveysministeriöhän täällä kuitenkin kaikesta päättää. Yleisradio julkaisi puolen vuoden tauon jälkeen puoluekannatusgallupin ja niin siinä vaan kävi, että kun tässä välillä kysyttiin kuntavaaleista, niin kuntavaalien tulokset ja asetelmat näyttävät vaikuttavan myös eduskuntavaalikannatukseen. Kokoomus ja SDP ovat nyt kärjessä ja perussuomalaiset parin pinnan päässä siitä. Vielä puoli vuotta sitten perussuomalaiset oli keulilla ja muutenkin järjestys vähän toisenlainen. Herää kysymys, että riittäisikö se kuitenkin, jos näitä kyselyitä tehtäisiin esimerkiksi vaikka vaan puolen vuoden välein. Helsingin pormestariehdokkuudesta kesken kaiken luopunut Kirsi Piha kirjoitti pamfletin, jonka perusteella kokoomuksessa on erilaisia linjauksia, mikä tietysti kaikille puolueen historiaa tunteville ja myöskin sen nimeä pohtiville ei ole mikään valtaisa yllätys. Mielenkiintoista on ollut, että aika monella kokoomuslaisella on ollut tarvetta kirjoittaa, että Piha on väärässä. Ja aika monella ei-kokoomuslaisella puolestaan on ollut tarvetta sanoa, että hän on jotenkin oikeassa. Mutta tapahtuu sitä muissakin puolueissa. Perussuomalaisia odottaa dramaattinen vallanvaihto. Saa nimittäin nähdä, käykö tässä niin, että Peltolammin Halla-aho vaihtuu Armonkallion Purraan, ellei sitten Sammon lukion kasvatti Sakari Puisto yllätä. Haluatteko kuulla vitsin? Se käsittelee kunnallispolitiikkaa. Punainen Tampere. Näitä viime päivien koronauutisia lukiessa tulee vähän epäuskoinen olo, että onkohan täällä kaikilla ihan tolkku tallellaan, kun 50-vuotiaat alkavat pikkuhiljaa olla rokotettuja. Ja samaan aikaan tauti leviää 20-30-vuotiaissa, niin tulee väkisinkin kysyneeksi, että bilettävätkö tuolla kesäyössä nyt ihan täysin oikeat ihmiset. Eikö tämän pitäisi mennä jotenkin niin kuin toisin päin, että ne rokotetut pitävät kesäyössä bileitä, eikä niin kuin ne, keitä ei ole vielä rokotettu, mutta saa nähdä, jos tässä loppusuoralla vielä järki voittaa. Mene ja tiedä. Loppusuoralla on myös jalkapallon EM-turnaus, ja jos nyt tuntuu siltä, että ei enää löydä suosikkia, kun Englannin kannattajien buuaukset ja Italian pelaajien kaatuilemiset tympivät, niin ei tarvitse vaihtaa lajia, kun voi vaihtaa maanosaa. Nimittäin sunnuntai-aamuna 3:00 yöllä pelataan Copa American finaali, jossa ovat vastakkain Argentiina ja Brasilia, ja on siellä kuulemma kentällä joku Messi ja joku Neymar. Et on siinäkin jotain katsomista kaiketi. Ainakin täällä Korkki-TV:ssä vaihdetaan ja tuolta. Oh show, oh show, Brasileiro. Ole, ole, ole.